numerolappu. Jos jollakin ei ole numerolappua, niin sitten sinne ilmoittautumispisteeseen, koska tuota pikaa ilmoittautumisteltta sulkeutuu. Jaakko täällä ilmoittautumisvastaavana katsoo minun hiukan kysyvästi, että miten sitä nyt sulkee. Pakko se jossain vaiheessa vetää rajasti. Ja Jaakko täällä odottaa Kikeä. Numero 287, tänne päin Kike, oikealle. 287168. Siinä on meidän esikävelijät sitten kello 12. Ja sitten itse asiassa pikkuhiljaa pyydän Saara-Sofia Sutelan tänne lavalle. Hän toimii meidän virallisena lähettäjänä. Ja lähtömerkki tänään tulee olemaan, älkää lähtekö vielä, lähtömerkki tulee olemaan pilliin vihellys. Ja uskon, että se on sen verran kova, että jokainen ymmärtää. Ja ainakin Kike ja Jaakko kun lähtee, niin ei muuta kuin perään. Nostele siellä vielä vähän jalkoja, ette pääse kylmettymään. Nyt saa huutaa! Että hyvä mieli! Hyvä kävelymieli! Tehdäänkö maailman ennätys? Hyvä! Ei oo vieläkin. No niin, muutama minuutti vielä. Katsokaa, että korkean paikan leiri on käyty ja lihakset on kunnossa ja hyvä mieli ja erityisesti semmoinen maailmanennätysmieli. Ei sitä joka ihminen maailmanennätystä tehkään, mutta te kaikki tänään voitte olla maailmanennätyksen haltijoita, jos kaikki menee oikein hyvin. Nyt mä kysyn tonne ilmoittautumistelttaan, jos siellä joku kuulee. Onko meillä mahdollisesti tietoja, kuinka moni on ilmoittautunut? Ei taida olla. No, se jää sitten. Kun tulette maaliin, niin sitten kuullaan ainakin kuinka moni on lähtenyt. Ja matkan varrella, jos uuvuttaa, niin siellä on